Mä oon Kiurun Hämeenlinnasta ja mä oon pitkän linjan parturi-kampaajayrittäjä. Mä tässä keväällä aloin miettiä sitten, että voisi niinku käyttää hyväksensä jotakin tai tehdä jonkun markkinointikampanjan, mutta sitten tavallaan niinku halusit siihen apukäsiä ja halusit, että tulisi joku ammattilainen mukaan. No mä menin sitten googlettamaan ja siellähän oli aivan valtavasti erilaisia vaihtoehtoja ja siis siinä olisi kyllä mennyt todellakin aikaa, kun niitä kaikkia olisi alkanut katselemaan. Mutta sitten mä löysin semmoisen kuin OfferSwap. Siis sehän oli täysin kätevä. Sä täytit sen ja kerroit siinä, että minkälaisia speksejä sä nyt haluaisit itse asiassa sieltä sun markkinoinnilta. Sen jälkeen sieltä tuli sulle 3 erilaista vaihtoehtoa ja sitten siitä sä päätit, minkä sä otit. Toimivaa, halpaa, edullista, siis ilmasta. Ja sitten kaiken kukkuraksi tämmöiselle pienyrittäjälle, siis siellähän on muutakin saatavilla samaisesta OfferSwap-toiminnosta, eli esimerkiksi vaikka maksupäätteet. Ei voi olla kätevämpää. Siis ihan oikeasti suosittelen. Jatkoon menee.